Salatut elämät -sarjasta tuttu näyttelijä Jasmin Voutilainen on kuollut. Hän oli kuollessaan vain 27-vuotias, asia on vahvistettu Voutilaisen lähipiiristä. Voutilainen näytteli Aino Kaukovaaran hahmoa Salatuissa elämissä ja hän on kertonut aiemmin julkisuudessa kärsineensä vakavasta masennuksesta. Jasmin puhui vuonna 2018 siitä, miten hän haluaa auttaa nuoria tyttöjä, jotka kamppailevat itsetunto-ongelmien kanssa. Voutilainen otti myös kantaa sosiaalisessa mediassa erilaisiin teemoihin, kuten julkisuuden henkilöiden saaminen epäasiallisiin viesteihin ja ulkonäköpaineisiin.